Hyvää päivää katsojat sinne. Tervetuloa Shorts-videon pariin. Nyt sitä tykkäystä, jos tulee 10 000 katsokertaa täyteen. Nyt sitä tykkäystä. Tykätkää 10 000 tykkäystä täyteen. Rakkaat katsojat. Näin se menee tämä lavapäivä tässä ihan mukavasti menee ja kyllä. Kiitoksia vaan kanavan tilauksesta kaikille katselijoille. Kiitoksia. 52 tilaajaa. Kiitoksia siitä. Tässä on 60 tilaajaa täyteen, 70 tai jopa 80 tilaajaa. Tai sitten se 1000 tilaajaa täyteen. Jees, ei tässä sen kummempaa. Ja jos tulee 10 000 tykkäystä tälle Shorts-videolle, 10 000 tykkäystä ja näin päin pois. Näin se meneepi, kyllä. Jees, kyllä. Näin se meneepi jo, rakkaat katsojat. Mutta jätä tykkäys. Tää saat tällä Shorts-videolle 10 000 tykkäystä. Ja silleen, ja tilaappa kanava tosiaankin. Niin minä haluan 1000 tilaajaa täyteen. Se 1000 tilaajaa, 1000 tilaajaa. Se 1000 tilaajaa täyteen, niin sit se on siinä. Nyt sitä tykkäystä. Tykätkää se 10 000 tykkäystä tälle Shorts-videolle. Ei muuta kuin hyvää päivän jatkoa. No niin, se on moro. Se on moro. Ei muuta kuin se on moro. Ei muuta kuin se on. Se on. No, ei muuta kuin se on. Ei muuta kuin se on moro. Se on moro. Ei muuta kuin se on moro.